Huomenta vaan kaikille. Tervetuloa uuden videon pariin. Tänään me mennään tonne Pieksämäelle. Me mennään sinne nyt Vanajanlinnan kautta. No niin, nyt ollaan päästy tänne Vanajanlinnaan. Kato mikä tuolla on. Tuossa. No, robotti on leikkuri. Niin on. Se on hyvä. Nuokin ovat yllättävän fiksuja nuo robottiruohonleikkurit. Kannatti tulla tänne. Tää on hieno. Pääsee pelittelemäänkin. Tää on näköjään niinku hotelli ja ravintola ja samalla nähtävyys. On, tää on kyllä tosi upea. Tää on hienosti tehty kenttä kaikkiaan. Todella upea. Tässä on hyvä paikka, että tänne kannattaa tulla, jos täällä päin ajelee, niin kannattaa ehdottomasti tulla. Hienoja tauluja. Tässä on hieno juhlatila tässä. Hieno paikka on. Kannatti tulla. Mä katson ihan heti. Näköjään
Mut tässä on hieno lampi tässä. Ja tämmönen hieno, tämmönen vihreä paikka. No niin, se on sitten Vanajanlinna nähty. Oli oikein hieno paikka. Kannattaa mennä sinne sitten, jos täällä Hämeenlinnan seuduilla liikkuu, niin kannattaa käydä. Ja näin ollaan tultu sitten tänne Pieksämäelle. Tässä on nyt sitten tommoinen 1,5 tuntia ennen kuin sitten tulee mun toinen täti, niin mitäs sitä sitten tässä odotellessa tekisi? Katsotaan miltä tässä näyttää vähän. Ihan kivalta. Mutta mä lähden tästä nyt Prismasta hakemaan meille hampaidenpesutanvikkeita, kun ne jäi kotiin. Jos tämä en voi kuvata, niin mä lähden nyt hakemaan niitä sitten. Ja se toinen tulee sitten tässä noin vähän yli 0,5 tunnin päästä, niin lähdetään nyt hakemaan sitten niitä hammaspesutanvikkeita ja kysytään, tarviiko vielä jotain muuta. Tästä nyt lähdin tuolta majapaikasta, eli tuolta mun toisen tädin luota tänne Prismaan hakemaan niitä tanvikkeita. Ei tarvinnut mitään nimeä, ostetaan nyt vaan hammasanjoja ja tahnaa. Mutta tuolta sisältä niin... No siellä on kuvauskierto noissa kaikissa, mutta... No se ei sinällänsä ole pätevä, kun se on julkinen paikka, mutta noudatetaan sitä nyt silti, kun ei niinku jaksa ruveta vääntämään, jos joku tulee siitä huomauttamaan ja ettei tule mitään sanomista, että saadaan tehtyä ne ostokset sitten. Niin. Mutta hieno paikka tää Pieksämäki kyllä on, että mennään tätä kautta sit sinne ja hoidetaan ostokset. Ja sit palataan takaisin ja sitten varmaan jatkoon tulee se toinen täti, se mikä tulee junalla. No niin, nyt ollaan sitten tää toinen haettu tästä asemalta. Nyt mennään taas kämpille ja sittenhän me lähdetään jo saunaan ihan pian. No niin, me lähdetään nyt tästä saunaan, jos tämä en voi kuvata. Niin lähdetään tästä ihan pian. Mä oon jo pakannut mun tavarat, kun nää yhdet. No niin, se on sitten saunailta takana ja nyt mennään pizzalle. Oli kiva käydä saunassa, kun nyt on tämmönen niinku aikasolo, niin se on kiva siksi käydä saunomassa. Niin se on kiva nyt mennä syömään. Se oli auki, mutta se aukesi kyllä yhdeltä tuosta. Se oli se sen elämän työ pitää sitä
grilliä ja se oli tosi helppo puhua, että siinä oli kaikki sellaisia vähän niin kuin, se oli vähän itsekin keksinyt. Mä muistan jo. Se oikein, mä muistan Issu tykkäsi nelivedosta, joka oli lihapiirasta, jonka välissä oli 4 lihaa. Joo, se oli kyllä hauska se nelivedo. Joo. Ei. Kun ne pyörii. Käydään vaan. Teillä on upeat kukkaista. No niin, se on sitten paluu kämpille. Se on sitten illallinen tossa Ukossa ja kävely takana, niin nyt palataan sitten tänne taas. No niin, huomenta vaan. Sitä ollaan herätty sitten uuteen päivään. Tossa söin aamiaisen se mun toinen täti, siis se mikä tuli junalla, se nukkuu vielä tossa sillä aikaa kun äiti ja se toinen täti syö, mikä siis asuu tossa, niin tässä lähdin kauppaan sillä aikaa hakee jukunttia ja foliovuokia ja mehua. Tässä sillä aikaa pienellä aamulenkille ja tässä matkalla vähän ajattelin tätä videoa päivittää sitä. Oli eilen kiva päivä ja tänään on toinen kiva päivä sitten tiedossa. No niin, sitä on sitten kaupassa käyty. Pieni hetki. Niin, kaupassa ollaan käyty, niin palataan nyt tonne meidän majapaikkaan. Mun täti toimii mun emäntänä. Tai siis meidän emäntänä. Ja sitten katsotaan samalla, olisiko se mun toinen täti, siis se kuka tuli junalla, niin katsotaan, olisiko se jo herännyt samalla. Meidän emäntä siis on jo herännyt ja mun äiti on jo herännyt. Mä heräsin niitten kaa. Tai heräsin mun äidin kaa samaan aikaan. Ainakin se mun toinen täti, ainakin se nukkui vielä kun mä lähdin. Se heräsi ihan ensimmäisenä se mun täti, kuka toimii meidän emäntänä, niin katsotaan miten ne 3 nyt siellä pänjäilee. Kissa ja koira, mutta ei jyrsy. Mihinkä mä valitan tästä jyrsijöiden? Niin, että tämä on vastoin tasa-arvoa ja yhdenvertaisuus. Että miten se voi sanoa, että jyrsiä? Kissat ja jynsijät, ne tekee ihan samat asiat ja niillä on samat pölyt. Niin. Niin ja ne vähän autossa pitkä matka sitten. Niin ei ne ja sit katot sit keikkuu siellä jos tulee jotakin äkkiä. Siellä puhutaan meillä autoja kyllä täyteen. No niin, tultiin tähän kolmistaan tähän toille vähän nyt hengaamaan. Kaunis ilma. Mä tykkään kuitenkin ostaa. Niin se tässä kun Janikin vielä maistaa sit mitä sanot, maistetaan. Korasia. Hunajamanjaa. Haluatteko te hunajamarjaa? No musta se oli ihan hyvää. Haluatko että otetaan rasia? No voidaan me ottaa rasia. Sitten vielä se hunajamarja.
on kyllä hurjan näköistä yhtenäpäin, mutta se oli No niin, me lähdettiin tästä kattoo Savon hautatiemuseoa, että kävellään tää tunnelin läpi ja sitten mennään sinne. Täällä ollaan. Safe and sound. Nyt on se Heis. Sitten Aja. ja sitten keltainen Oulu. Sitten Aja 35 on kertainen. Okei, no niin. Sitten Aja. Ei tapahdu mitään. Nyt on haideopasti. Tai jos pistää. Tää on tämmöinen. Nyt on haavasti. Aja. Ei opasteita. Tollainen. Kyllä, täällä on kyllä jo niin mielenkiintoinen huone. Täällä on, kato saatetaan niin junaliikenteen kauppoja yliopisto. Oho. Tässä on kyllä ollut Esa Kosken museo esimerkiksi. Joo. Oli kyllä kiva tulla kattoo tää museo, kun mullahan on muutama junavideokin. Tää on. Joo. Niin tossa oli niinku höyryvetyä ja sit nuo vanhanaikaiset vaunut. Onko tämä hieno? On tämmöistä museota. Mm. Kiva, että tultiin tänne. Jos me tehtäis niin. Joo, itse asiassa vesi on tuolla. Taitaa tulla pitkä video, kun ollaan täältä Heissulta kuvattu aika paljon. No niin, sitä ollaan sitten Hautatiemuseo kierretty. Ja seuraavaksi me suunnataan tohon uuteen kiinalaiseen nauttimaan heidän henkuistaan. Muovia täällä. Moi. Moi moi. Tultiin tähän yhdelle kenpputohille. Niin. Niin se on. Hienoja vaatteita ja astioita.
Katsokaa mikä tuolla on. Mikä? Spesiapuoti. Niin on joo. Joo. Mutta jos se... Joku lähtee, mä istun täällä Reapesselissa samaan tien. On toi raava. Hieno paita. Löysitkö sä jonkun hienoa? Löysi. Ja CD-tä on niin, että monesta pöytää tässä näin. CD-tä. Nää ei sano mulle mitään nää CD-t. Ei nyt yhtään niinku sano mitään. Oho. Niin kuin toi puolisallossa. Niin lippu. Mikä on ukki? Oi. Niin joo. Ne on laittanut. Ai iskä. Mitä? Haluatko sä tämmösen? No en halua. Entä olisiko tämmöinen? En. Tuotansa konvertteita meillä on. Rikki, ne on tänne 3 kappale, ne pitäisikö ostaa näitä. Mitä ne oli? Hei, katso äsken, olisiko nuo sulle nuo mekot tois? Ne on hääme. Se on oikeastaan aina tämä nykyään, että nuon alkoon. Sitä on sitten 20 kiehetty ja oli siellä ihan hyvää tavaraa, vähän löytöjäkin tehtiin. Sellainen tomaati semmonen, millä otetaan siitä se kanta pois ja meidän houva löysi sieltä sitten konjakkilaseja ja tuossa toisessa oli CD-tä niin, että voi monesta pöytää sentään. Katoitteko te niitä CD-tä yhtään? Ei. Ok, mä vaan kysyin, jos ne teille olisi jotain sanonut, kun mulle ne ei sanonut mitään. No niin, me lähdettiin nyt tästä autolla tonne Vangasjärven rannalle uimaan. Se on ihan kiva, kun on tämmönen kuuma sää, niin pääsee vähän uimaan. Tässä autossakin on aika kuuma. No niin, me ollaan nyt täällä tän järven rannassa. Ja nyt mennään uimaan sit seuraavaksi. Kestää. Mä otin ne lisäosat pois, niin nyt kestää. No niin. Tässä on vaikea uida, kun on vähän matalaa ja kun mä oon näin pitkä. Kyllä, mutta tärkeintä, että sä tulit. Mä luulen siitä, kun mä oon nyt tuinut, mä kuivaan itteen ja pistän vaatteet päälle, kun alkaa olemaan jo vähän virponen. Kyllä mäkin varmaan kohta, sit voidaan tehdä se kävely. Sitten voidaan vähän kävellä. Vois sitä tohon eikin kattoo, jos sen sais taivaalle. Onko se nyt täällä mukana? On. No niin, tähän olisi ihan hieno juttu. Tosi hieno. Joo, että on tullut tosiaan Hollen en kestä kovasti. Mä vettä. Älä jo pitkä. Sä oot pitkä, niin sä... Mä saan tässäkin jalat pohjaa. No niin. No tulkaa kokeile, saatteko te? Tässä. Saa, mutta tässä menee jo sellaiseksi mä inhoan. No tulkaa tähän mun Tässä viereen. jalat pohjaa. No kun tässä menee semmoiseksi savivelliksi tää. Joo, mä tunnen, mutta kokeilkaa, saatteko jalat pohjaa. Mutta parempi olisi mennä. Mutta oli ihan kiva uida, mä luulen, että mä lähden pukemaan tästä. Mä lähden Lähettiin vähän kävelee tänne näin. Mä menen jo tänne näin, kun tosta on niin ahasta.
No niin, tultiin tänne majapaikkaan nyt vähän huilaamaan ja kohta lähdetään hakemaan pizzaa ja sitten hehkutellaan sitten. Tänään on hehkuilta. No niin, sitä on sitten päivällinen takana ja sitten tässä huilataan ja sitten mennään saunomaan. Mä luulen, että tässä ei ehkä tänään oikein mitään tuu, niin me nähdään sit huomenna, jos ei nyt tässä enää tuu yhtään mitään, niin huomiseen sitten siinä tapauksessa. Se on vika, toi ikkuna on niin likainen. Mä en tiedä kuinka paljon meillä on tässä tuulilasinpesyä. No niin, tultiin takaisin tähän pihalle, kun meidän tuulilasi on vähän likainen. Sehän lähti varsin hyvin nyt, se lähtö tällä kertaa. Varsin hyvin. No niin, päästiin lähteen nyt sieltä Pieksämäeltä. Me lähdetään tästä nyt kohti kotia, mutta nyt me mennään Kangasniemelle. Me mennään nyt maisemaheittiä. Niin, Suomen kaunein kunta kautta kaupunki. No niin, me ollaan nyt täällä Kangasniemessä. Me kierretään ensin tämmöinen puisto. Me ollaan yhdellä vanhallakin videolla täällä oltu. On tää kaunis kyllä. Mä en yhtään ihmettele, että tää on Suomen kaunein kunta. Tässä puistossa ei ehkä olla oltu, mutta tässä kaupungissa me ollaan oltu joskus. Vesitskootteri. Pekka Niskan kotonut. Se voi tietysti entistä, se voi hyvin olla mahdollista kerran nyt on. Täältä sisäänkäynti.
kuuluu ulkomusiikkia. Mutta oli se hieno. Oli, ja tää on ihan kiva paikka pysähtyä. No niin, nyt me otetaan jäätelöt tosta ja sitten jatketaan matkaa. No niin, sitä on sit Kangasniemi nähty ja seuraavaksi me suunnataan Sysmän läpi tonne Asiakkalaan Vääksyn kanavalle. Se oli kiva aika, kun Liina oli mukana. Se oli kiva aika, ja se oli työlästä nyt kun on 2 kissaa, niin se ei enää onnistu. Kaikki pysähdyspaikat piti valita, että niitä saa mennä lemmikkieläimen kanssa. 413. Mitäs me nyt tehdään? Ajetaan siihen 3. liittymään. Joo, se on toi, niin kyllä me nyt varmaan sit siitä Heinola Asikkalan on, niin siellähän se on Asikkalan puiset portaat. Joo, nyt me ollaan ollut. Nyt me voidaan tässä katsoa, mitä kaikkea tässä on. Tietysti kaikki paikat on kiinni. Ennen 12 ei täällä kukaan syömään siihen. Seuraan 410, Sysmäntie 43 kilometriä. Tuossa ei se ollut kiva. Kyllä ei ole. Sunnuntaisin kaikki aukeaa 12. Ärkiosilla ei ole. Täällähän lukee enemmänkin. Sysmässä ollaan. Tässä kauppa on auki, mutta ei haluaako mennä pysähtyä? No ei tässä. Ei. Tässä on kappale kauniita Suomea. Kesään niin täytyy pysähdellä Vääksyn-kanavilla, mutta kävelyä. No niin, maistetaan tätä näiden sapuskaa tässä näin. No, tää on ihan hyvä, että on hyvä, kun tää on vielä kuumaa, niin tää on hyvää. Kanakoriteeri. Joo, No, ole hyvä. kiitos. Maistetaan tätä kanaa vielä. Kyllä tää on ihan hyvää. Tää on tässä Sysmän lähellä. Mä en muista tarkkaa sijaintia, niin kannattaa tulla, jos liikkuu täällä päin. Tää oli tosiaan Asiakkalan, mikäs tää nyt oli siis, Asiakkalan heimahi, niin kannattaa tulla, jos liikkuu täällä päin. 30,5 on nyt mäkelleen menemään. Jalankulkijat. Kaunista täällä kyllä on, että on ihan mukavakin.
No niin, ollaan päästy tänne Asiakkalaan ja nyt me mennään katsoa tämmönen lauankauppa. Tämmönen paikallinen hienoja tavaroita myynnissä. Selvä. Osa kävelee sisään suoraan. Hieno kello. Se on tosi kiva. Sitten koko oli. Kävi vähän niin kuin kaikki tietoisesti. Tästä mennään tämmöiselle sillalle nyt. Niin. Ei ollut. Kapia. No niin, nyt. No niin, me pysähdytään tässä sitten vielä syömään.
Ja sitten me mennään vielä tonne Paimion hiekkahelmelle. No niin, nyt me mennään tänne Haukanpesään sitten. Päivälliselle. Mä käyn vessastossa. No niin, nyt ollaan tultu tänne Paimion hiekkahelmelle. Mä uin tästä vielä nopsaan ja sit me lähdetään kotiin, mutta mä päätän tän nyt tältä erää kuitenkin tähän. Niin kiitoksia katselusta. Tykätkää. Moi moi. Joo. Tämä tältä erää.